joka menee tänne jo. Juu. Mä olen tämä, joka hyppii. Lähdetään seikkailemaan. Kuka se, oletko sinä tuo, seuraanko minä? En minä tiedä minä, ei tuo numpikuja. Oletko sinä menossa alas? Ei vaan ylös. Mä tiedän, onko se hyvä vai. Oletko sinä nyt tuon punaisen tynnyrin vieressä? Minä tiedän. Missä sä oot? Siis minä seuraan tätä yhtä tämmöstä äijää. Mm-hmm. Siis mä menen nyt tänne. Mä oon nyt täällä aloituspaikassa, menin portaat ylös. Aloituspaikassa? No ootas se. No mä menin siis. Ei, tämä on umpikuja. Tämäkin. Ei, siinä se on! Shit! Mä oon aika lailla kuseessa. Oletko sinä tuossa nyt? En, minä olen kohta. Minä olen aika kuseessa. Mä oot kuollut kohta, niinkö? Tän kautta se meni pois. Onneksi. Kukas tuossa on joku? Oletko sinä tuo, joka menee nyt ylöspäin portaita? En, minä olen tässä portaiden alapäässä. Tai itse asiassa. Minä olen tämä sinun takana nyt. Täältä löytyy. Mennään varovaisuutta noudattaen. Täällä on vain tynnyreitä. Mitä? Niin, meni kuvaruutu mustaksi. Noin. No niinpäs meni mullakin. Palo päälle. Tämä, joka on nyt minun edessä. Kun minä en tiedä, kuka sinä olet. Minä olen joku. Kuka tässä on? En tiedä. No, aivan sama. Minusta tuntuu, että minä saatan ehkä seurata sinua tällä hetkellä. Ehkä saatat seurata minua, joo. Tämä on umpikuja. Onko sun edessä nyt laatikoita? On. Takaisin. No hyvä, sitten minä olen tässä. Joppa. Kävellään yhdessä silleen kivasti, että menee molemmilla sitten kuseet housuun samaan aikaan. Istutaanko mukavasti sohvalle ja odotetaan pahinta? Mimmi sanoi, että skype. Ei pysty. Tässä on vettä. Odotas hetki, mun pitää kirjoittaa silleen, että. Kohta me pelataan Sopitusenteriä ensin yksi erä. Niin, oletko sinä tuossa? Olet sinä? Minä olen nyt tässä vedessä. Okei, no minä tulen sinun kanssa. Puli. Puli, olen kalamies. Kala on tiedemies. Asia selvä. Onko se saanut edes ketään? En mä tiedä, missä niitä lappuja on? Mä en ole nähnyt vielä yhtään lappua. Ylös vai alas vai mihinkä? Tuolla on exit, mennään exitiin. Exit? Kun siinä, se olikin nuoli, joka sanoi, että ylöspäin. Minne tänne pitää mennä? Onks täällä jotain? Onhan täällä. Täällä on kuollut äijä. Mut mikäs? Mikä toi on? Tuollainen ihme ruumis, jolla on kamera ja. Derp. No mennään nämä portaat ylös. Ei pääse. Ei pysty, siinä on joku äijä. God damn it. Me pois tieltä. Nyt se Slender tulee tänne ja saat yli 10 kärpästä. No mä mennään tänne alas takaisin. Mennään takas alas. Menee nyt ruumis hittoo siitä. Noniin, mennään. BFN johdattaa meidät surman suuhun. Kyllä. Minulla on täydellinen Slender-vaisto. Nuoli näyttää tänne. Äijä ja. Eikö niitäkään pääse? Kyllä näitä. Toi yksi äijä ainakin pääsi. No, miksi minä pääsin? Minä tiedän. Ei sitten. Mennään sitten tänne. Pääsitkö sä? Vai mihin sä menit? Minne? Missä sä olet? Minä olen sinun takana kai. No, mennään tänne. Ei saa mennä vaan tälleen mustaks. Run! Hei, mul. Täällä on ruumis. Siinäkin on joku äijä. Hei, nyt teabag. Joo. Joo.
On se olla kohta, kun me ollaan ainoat tyypit, jotka on hengissä, niin... Ruosteisia tynnyreitä. Enjoy your stay. Mitä just en? Tuleeko, saako rahat takaisin? Haluaisin kyllä. Tää on hienoa, kun pistää niinku zoomin täysillä. Ja kävelee sitten. Voitte sitten, kun te valot menee pois. Mitä? Voitte sitten, kun menee valot pois. Tässä on lappu! Onko? On! Tossa on mun eessä, mä en vaan näe mitään. Mistä lapun otan? Me taidettiin ottaa se. Mulla on page 0. No niin, nyt mä sain se. No. Lähetään pois. Mä ainakin painoin E:tä. No niin mäkin. Ei, mä ollaan taas täällä. Laatikkopaikassa. Minä oon tuos täällä. Kyllä. Yeah, very. Very scary, titi. Mitäs täällä on? Tää on tämä... Täällä uima-altaalla. No. Mikäs? No ollaan me nyt tehty... Jos hyppään tänne, kuolenko? Kuolet. Täällä on vettä. Kuolitko? En mä mitään kuollu. Ei siellä... No apua, mä en pääse pois sieltä. Ei, mä jäin jumiin. No niin. Olenko mä semmonen tiedemies häiskä? Ootas, kunhan mä saan valon päälle, mä katon. No ainakin sulla on tommoset jotkut farkut ja takki ja kravatti ja kakkulat. Se on muuten sun takanas. Näin jälle. No ainakin mä kuulin sen äänen. Tai nyt kuuluu tämä yksi hyvin epämiellyttävä ääni. Käydäs vaikka täällä. Nyt on tämä kuumotusääni. Ketähän täällä on vielä hengissä? No kysy. En mä pysty nytten. Who is still alive? Täällä on verta. Minne sä menit? Tänne alas. Ok. Kierretäänkö me ympyrää? Niin, täällä. Missä? Ah. Nyt me ollaan täällä aloituspaikassa. Ei tää oo aloituspaikka. Ei olekaan. Mitä? Hyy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 
Täällä on kolme dead. Nyt kyllä pärisee. Äkkiä hiiteen. Kuolit sä? En. Nyt sä varmaan herätit kaikki. Ei, ne oli jo hereillä. No ehkä on parempi niin. Oi voi! No pitikö tän valon just nyt mennä rikki? Tai siis sammua? Se on muuten ihan sun takana. No niin, mä huomasin. Ei kun se on siis niinku nytkin ihan sun takana. Kun mä katon, että mitä se tekee, niin se seuraa sua silleenkin vasti. Vois melkein kääntyä ja sanoa sille moi. No käänny. Haloo! En edes säikähtänyt. Joo, se on ihan sun edessä nyt. Joo, niin mä huomaan. Mutta mene vähän eteenpäin, vähän eteenpäin. Mä menin jo, kuolin jo. Ai jaa. Slender Party Hard.